Tässä on 100 vuotta vanha raamattu, Biblia nimeltään. Tämä on painettu 1911. Ja se, millä tavalla tämä eroo nykyraamatusta, Biblia, koko pyhä raamattu, niin on se, miten tämä eroo nykyraamatusta, on ensinnäkin se, että tässä on tämmöiset niin sanotut apokryfikirjat, mitä ei nykyraamatussa ole. Eli tässä näkyy näitä kirjoja. Eli tässä on paljon enemmän tekstiä kuin vanhassa raamatussa. Nämä on jostain syystä nykyraamatusta jätetty pois. Eli täällä on tosiaan paljon enemmän tarinoita. Ja sitten tietysti tämä suomen kieli on ollut vähän erilainen. Että täällä on esimerkiksi W käytössä, mitä ei nykyään käytetä. Ja sitten tässä ensimmäinen Mooseksen kirja, niin nämä on tosi erikoisesti kirjoitettu, nämä kirjaimet. Et tästä on aika vaikea nykyaikana saada edes selvää, mitä tässä lukee. Mutta sitten tästä on tehty tosiaan 2 uutta painosta tämän jälkeen. Eli on vanha raamattu ja sitten on uusi raamattu vissiin, ne mitkä on tullut tämän jälkeen. Mutta mielenkiintoinen vanha kirja täällä vanhassa talossa säilynyt. Tämä on aarre antiikkia tämmöinen kirja, ja jos raamatun niin kuin sisältö kiinnostaa, niin tämä on mielenkiintoinen kirja lukea. Yksi tämmöinen mielenkiintoinen fakta minusta on se, että minä olen aina ollut tosi hyvä uimaan. Et se on semmoinen laji, mihinkä mulla on selkeästi semmoista luontaista lahjakkuutta. Et minä osasin jo kouluun mennessä hyvin uida ja
uimakoulussa, kun muut opetteli vasta pitämään kasvoja veden alla, niin minä sukelsin jo altaan pohjaan. Ja niin kuin jaksan sukeltaa tämän, onko se nyt 25 metriä tämä perusuintiallas, niin sen päästä päähän ilman, että on sitä treenannut mitenkään erikseen. Että minä en ole koskaan milloinkaan säännöllisesti treenannut uimista, eikä mulla ole siinä koskaan ollut opettajaa, mutta silti osaan ihan hyvin uida. Että se mahdollisesti olisi voinut olla semmoinen laji, missä olisin saattanut kilpailutasollakin pärjätä, jos olisi johonkin uintiseuraan mennyt sitä treenaamaan. Mutta jostain syystä se ei vaan ole kiinnostanut sillä tavalla, niin kun, että vaikka siihen lahjakkuutta on, niin se ei sillä tavalla kiinnosta samalla tavalla kuin tämä punttihomma. Sitten tämä painojen nostelu, niin se minua kiinnostaa kaikista eniten, vaikka siihen taas mulla ei semmoista lahjakkuutta ole, että minä en luonnostaan ole ollenkaan mitenkään vahva. Että siis jotkuthan nostaa 100 kiloa penkistä, kun ne aloittaa käymään salilla, mutta mulla meni monta vuotta, että minä pääsin siihen. Niin kuin pelkkä tankokin oli mulle raskas alussa, että tosiaan siihen ei semmoista samanlaista lahjakkuutta ole, mutta se on mulla kuitenkin se, mikä kiinnostaa kaikista eniten. Ja, mutta tähän uimiseen niin on tämmöinen yksi mielenkiintoinen asia, minkä haluan mainita, nimittäin tämmöinen tutkija kuin Desmond Morris, niin hänellä on tämmöinen mielenkiintoinen kirja kuin Eläin nimeltä ihminen, jossa hän tarkastelee ihmistä samalla tavalla kuin jotain eläinlajia, että mikä on ihmislajille semmoisia ominaisia piirteitä, niin kuin kommunikoida ja syödä ja liikkua ja kaikkea tämmöistä. Desmondilla on tämmöinen teoria, että ihmisellä on saattanut olla joskus tämmöinen vaihe, milloin ollaan asuttu rannikolla, ollaan uitu hyvin paljon, kalastettu paljon kallaa, sukellettu ja niin kuin, että ei ollakaan eletty pelkästään siellä Afrikan savanneilla, vaan myös rannikolla ja olisi hyvin niin kuin tämmöinen luontainen asia ihmiselle, niin uiminen. Ja tässä on paljon teorioita siitä. Yksi ensinnäkin se, että miksi meillä ei ole karvapeitettä samalla tavalla kuin apinoilla, että se on niin kuin hävinnyt sen takia, koska ollaan oltu paljon siellä vedessä. Ja meidän selkäranka on paljon joustavampi kuin monilla apinoilla, että se on hyödyllistä uimisessa. Ja sitten se, että ihmiskeho kerää rasvaa tosi helposti, niin tätäkin Desmond perusteli sille, että siitä on hyötyä uimisessa. Että kun kehossa on rasvaa, niin se pysyy paremmin pinnalla vedessä ja suojaa tietysti myös kylmältä se rasva. Että niin kuin apinathan ei osaa uia. Ja siis toki ihmisenkin pitää opetella uimaan. Että tietysti nyt jotkut sanoo, että no miksi se ei sitten tule luonnostaan, että se pitää kuitenkin opetella. Mutta eihän ihmisellä oikeastaan tule mikään asia ilman opettelua, että kävelemäänkin pitää opetella, että ihminen on, luonto on jostain syystä tehnyt ihmisestä semmoisen tyhjän taulun syntyessä, että ihmisen pitää oppia kaikki. Mutta tässä on toisaalta se hienous, että ihminen voi sitten erikoistua vaikka mihin, että kaikki ihmiset ei ole samanlaisia, että ne osaisi luonnostaan samat asiat, vaan niin kuin ihminen voi oppia mitä tahansa tekemään, lähes mitä tahansa. Niin kuin se on toisaalta semmoinen hieno asia, että luonto on jostain syystä halunnut tehdä niin, että kun ihminen syntyy, niin on semmoinen tyhjä taulu. Niin kuin on tietysti joitakin luontaisia vaistoja ja asioita, niin kuin mitkä tulee ilman, niin kuin mitkä tulee luonnostaan. Ja niin kuin tähän uimiseen niin kuin yksi tämmöinen luontainen vaistohan on vastasyntyneellä lapsella on, että se osaa pidätellä hengitystä, kun pään laittaa veden alle. Toki se vissiin häviää jossain vaiheessa, jos sitä taitoa ei ylläpidä, mutta sillä tavalla on. Mutta tuo on mielenkiintoinen teoria, ja tämä on tosiaan mielenkiintoinen kirja muutenkin. Nyt tämä on jo jonkun verran vanha, mutta tässä on tosi mielenkiintoisia juttuja. Desmondilla on paljon muutakin tuotantoa, ja Desmond on semmoinen ihan niin kuin oikea tutkija, eikä mikään huuhaa tyyppi. Mutta kiva, kun katsoit tämän videon. Tätä oli tosi mukava tehdä, että yksi asia, mistä myös tykkään tosi paljon, niin on näiden videoiden tekemisestä. Tätä video oli tosi kiva editoja ja tykkään itsekin katsoa tätä videota. Toivottavasti teistäkin tämä oli hyvää. Ja laitahan kanava seurantaan ja minua voi seurata myös Facebookissa ja Instagramissa. Ja palataan asiaan. Moi moi!